Tämän koulutuksen tarkoituksena on esitellä Marak-toimintamallin käyttöönottoa uudella paikkakunnalla. Minun nimeni on Martta Oktober ja työskentelen täällä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella kehittämispäällikkönä. Vastuullani on lähisuhdeväkivallan vastaisten palvelujen kehittäminen ja toimin myös tämän Marak-toimintamallin koordinaattorina täällä valtakunnallisesti. Ja samasta laitoksesta erityisasiantuntija Mari Kaltemaa-Uurtamo. Tässä esityksessä kerron ensin hieman tästä Marak-toimintamallista, että miksi se on kehitetty. Kerron myös hieman taustatietoa lähisuhde- ja perheväkivallasta ilmiönä Suomessa. Sen jälkeen kerron tarkemmin siitä, että mikä Marak on. Esittelen tätä toimintamallia hieman yksityiskohtaisemmin. Ja lopuksi Mari Kaltemaa-Uurtamo kertoo sitten tarkemmin siitä Marak-lomakkeen käytöstä asiakkaan kanssa. Miten se vakavan parisuhdeväkivallan uhri tunnistetaan ja miten tämä Marak-ohjaus tapahtuu. Ensiksi me haluttaisiin kuitenkin Marin kanssa näyttää teille yksi video, mikä meidän mielestä kuvastaa hyvin väkivallan vastaisten palvelujen erilaisia toimintamalleja Suomessa. Tällä videolla tämä kestää noin 4 minuuttia. Esitellään tämä väkivallan puheeksioton suodatinlomake sekä sitten 3 erilaista toimintamallia Suomessa. Lähisuhdeväkivallan vastaisen työn toimintamallit. Lähisuhdeväkivaltaa on monenlaista. Fyysistä, henkistä, seksuaalista, taloudellista, kulttuurillista ja uskonnollista. Sitä esiintyy kaikissa yhteiskuntaluokissa. Esittelemme lähisuhdeväkivallan kartoituslomakkeen ja 3 toimintamallia. Sosiaali- ja terveyspalveluissa työskentelevät kohtaavat lähes päivittäin lähisuhdeväkivaltaa kokeneita naisia, miehiä ja lapsia. Siksi on tärkeää tehdä aiheesta kysymisestä rutiinia. Tätä varten on kehitetty lomake, jonka avulla kysytään, onko läheisissä ihmissuhteissa joskus ollut väkivaltaa. Jos kokemukset vaikuttavat edelleen terveyteen, hyvinvointiin tai elämänhallintaan, tai jos väkivalta jatkuu edelleen, tilanne kartoitetaan tarkemmin. Kartoituksen perusteella suunnitellaan, mitä palveluita asiakkaalle tarjotaan. Marak-toimintamallia hyödynnetään vakavan parisuhdeväkivallan uhrin auttamiseen. Riskiarvioinnin jälkeen asiakas saa halutessaan tuekseen Marak-työryhmän, johon kuuluu paikkakunnasta riippuen edustajia muun muassa poliisista, sosiaalityöstä, päihde- ja mielenterveyspalveluista, turvakodista, rikosuhripäivystyksestä, terveyspalveluista ja seurakunnasta. Työryhmän ensimmäisessä kokouksessa sovitaan tarjottavat tukitoimenpiteet. Kokouksia pidetään kerran kuussa ja niissä varmistetaan, että sovitut toimenpiteet ovat käynnistyneet ja että ne ovat riittävät. Katkaise väkivalta -toimintamalli on tarkoitettu väkivallan tekijän kanssa tehtävään työhön. Poliisi kysyy rikostutkinnan yhteydessä, sopiiko katkaise väkivalta -työntekijän yhteydenotto. Tapaamisissa käydään läpi asiakkaan elämäntilanne ja väkivallan teot, harjoitellaan väkivallattomuustaitoja ja painotetaan, että väkivallasta on otettava vastuu ja että sen on loputtava. Asiakas motivoidaan vertaistukiryhmään tai väkivallan katkaisuohjelmaan. Työssä keskitytään nykyhetkeen ja väkivaltaisen käytöksen estämiseen jatkossa. Trappan toimintamalli on tarkoitettu väkivaltaisessa ympäristössä olleiden lasten auttamiseen. Sitä on turvallista hyödyntää, kun väkivalta on katkennut ja lapsen vanhempien kanssa on sovittu, että lapsi saa kertoa tapahtuneesta väkivallasta. Mallissa on 3 vaihetta. Ensin otetaan kontakti lapseen, rakennetaan luottamus ja keksitään tarinoita omien piirrosten ja kuvakorttien avulla. Seuraava vaihe on rekonstruktio, eli uudelleenrakentaminen. Työntekijä kertoo lapselle, että viimeksi keksittiin mielikuvituksellisia tarinoita, mutta tällä kertaa puhutaan siitä, mitä kotona oikeasti tapahtui. Huoneesta, jossa väkivaltaa käytettiin, piirretään kartta. Työntekijä käy läpi tapahtumat lapsen kanssa ja liittää karttaan asiat, jotka on saanut tietoonsa. 3. vaiheessa lapsi saa tietoa trauman jälkeisistä reaktioista, kuten painajaisista.
Lapsen vointi ja perheen tilanne tarkistetaan ja lapsi saa apukortin. Sen avulla hän voi väkivallan uusiutuessa hakea apua turvaverkoston aikuisilta. Tavoitteena on, että lapsi löytää sanat tapahtuneelle ja ymmärtää, että väkivallan käyttö ei ole hänen vikansa. Kun joku käyttää väkivaltaa perheessä, kaikki perheenjäsenet tarvitsevat apua. Jokainen voi päästä irti väkivallasta. Väkivalta on tietoinen teko, jonka voi estää. Tässä kuvassa näkyy Tilastokeskuksen tilastoima poliisin ja muiden viranomaisten tietoon tullut väkivalta. Se on Suomessa vain murto-osa siitä todellisesta lähisuhteessa ja perheissä tapahtuvasta väkivallasta, koska suurin osa rikollisuudesta jää piiloon eikä se koskaan tule viranomaisten tietoon. Mutta siitä osuudesta, mikä tulee viranomaisten tietoon, niin viimeisen 6 vuoden aikana selvästi merkittävämpi osa uhreista on ollut naisia kuin miehiä. Myöskin useimmiten vakavammat teot kohdistuu naisiin kuin miehiin, eli ne teot, mistä niin kuin fyysiset vammat ovat vakavampia. Jos katsotaan vuotta 2015 ja 2014, niin nähdään, että tämä lähisuhteessa ja perheessä tapahtuva väkivalta on ollut hienoisessa nousussa. Vuoden 2016 tilastot tähän ei ole vielä tähän kuvaan ehtineet. Näitä tapauksia on vuosittain noin 8800, joista avio- ja avopuolisoiden välistä väkivaltaa on noin 5300 tapausta. Sitten on hyvä myös muistaa, että näistä uhreista noin 1/4 on alaikäisiä. Näissä väkivaltatilastoissa yleisemmin miehet on naisia useammin sekä tekijöitä että uhreja, mutta nimenomaan lähisuhde- ja perheväkivallassa naiset on tyypillisemmin uhreja kuin miehet. Toitenkaan olennaista ei ole nämä osuudet naisista ja miehistä, vaan että se, että väkivalta ylipäänsä tulee viranomaisten tietoon ja se, että siihen väkivaltaan puututaan ajoissa, se on kaikkein tärkeintä. Koska tiedossa on, että nämä viranomaistilastot pitää sisällään vain sen jäävuoren huipun siitä koko ilmiöstä, eli suurin osa väkivallasta jää kokonaan niin sanotusti piilorikollisuudeksi, eli ei koskaan tule poliisin tai muiden viranomaisten tietoon. Uhri tyypillisesti saattaa hakeutua sosiaali- ja terveyspalveluihin paikkaamaan jotain vammoja, mutta siellä välttämättä se varsinainen syyn tai käynnin taustasyy ei tule koskaan ilmi. Uhritutkimukset osoittaa, että huomattavasti useampi nainen ja mies kokee parisuhteessaan väkivaltaa kuin mitä nämä viranomaisten tilastoihin niin kuin kertyneet kokemukset ja tiedot osoittaa. Yli 15 vuotta täyttäneistä naisista noin 20% on kokenut nykyisessä parisuhteessaan fyysistä väkivaltaa. Ja miesuhritutkimuksen mukaan taas 16% parisuhteessa elävistä miehistä on joskus kokeneet parisuhteensa aikana fyysistä väkivaltaa tai sillä uhkailua. Ilmiö on siis huomattavasti laajempi kuin mitä nämä Tilastokeskuksen tilastot antaa ymmärtää. Viimeaikaisia säädösmuutoksia tällä kentällä on tapahtunut aika runsaasti, eli lainsäädäntö ja ihmisoikeussopimukset on mennyt huomattavaa vauhtia eteenpäin ihan viime vuosina. Suomessa kaikkein merkittävin uusi laki on sosiaalihuoltolaki, joka tietyllä tavalla niin kuin oli mullistava lähisuhdeväkivallan kannalta, koska se ensimmäistä kertaa tunnistaa lähisuhde- tai perheväkivallan tämmöiseksi erityisen tuen tarpeen herättäväksi seikaksi. Eli lainsäädäntö tunnistaa sen, että väkivalta parisuhteessa on erityisen traumatisoivaa ja siihen uhri saattaa tarvita sekä lyhytkestoista apua ja tukea niin sanotussa kriisitilanteessa, että sitten myös pidempään jatkuvaa psykososiaalista tukea. Ja silloin kun väkivalta koskettaa koko perhettä, niin myös niin kun väkivaltaa todistamaan joutuneet lapset sekä sitten väkivaltaa käytöksessään käyttäneet ihmiset, miehet tai naiset, saattaa myös tarvita apua. Toinen merkittävä uudistus on tämä turvakotilaki, joka tuli voimaan vuonna 2015. Se siirsi turvakotien rahoituksen kunnilta valtiolle. Ja se tarkoittaa sitä, että kaikilla on tarvittaessaan oikeus päästä turvakotiin, kun se akuutti väkivallan uhka on todella päällä.
Kolmas merkittävä lakimuutos liittyy lastensuojelulakiin. Siinä on laajennettu viranomaisten ja lasten kanssa työskentelevien ilmoitusvelvollisuutta sellaisissa tilanteissa, kun epäillään, että lapseen on kohdistunut pahoinpitely tai seksuaalista väkivaltaa. Lisäksi meillä on ihan viime vuonna tapahtunut lakimuutoksia uhridirektiivin johdosta, ja siinä taas parannetaan uhrin oikeuksia esimerkiksi saada erityisiä palveluita, ja siinä huomioidaan niin kuin erityisen haavoittuvassa asemassa olevat uhrit, jotka usein esimerkiksi saattaa olla lähisuhde- tai parisuhteessa tapahtuneen pahoinpitelyn uhreja. Ja silloin, jos tilanne on tämmöinen, että uhri joutuu esimerkiksi pelkäämään sitä tekijää, niin silloin uhrille on oikeus tietynlaisiin erityisiin palveluihin ja niin kuin oikeuksiin siinä rikosprosessin aikana. Kaikkein keskeisin lähisuhde- ja parisuhdeväkivallan kannalta niin kuin viimeaikainen säädösmuutos on tämä Istanbulin sopimus. Se on Euroopan neuvoston naisiin kohdistuvan väkivallan ja perheväkivallan katkaisemiseksi tarkoitettu sopimus, joka on äärimmäisen laaja-alainen. Se pitää sisällään useita artikloja liittyen sosiaali- ja terveyspalvelujen järjestämiseen, mutta myös esimerkiksi tasa-arvo- ja ihmisoikeuskasvatuksen parantamiseen ja väkivallan tilastoinnin ja tiedonkeruun parantamiseen. Se perustuu siihen, että näitä valtiollisia toimenpiteitä pitäisi tehdä koordinoidusti, eli kun valtiossa suunnitellaan jotakin lähisuhdeväkivallan vastaisia toimia, niin ne pitää tehdä ikään kuin yhteensovittain, niin että ne kaikki ovat samansuuntaisia ja tukevat toisiaan. Istanbulin sopimukseen kannattaa käydä ihan erikseen tutustumassa. Se löytyy Finlexistä, sopimussarja numero 53/2014, ja sieltä löytyy sitten lisätietoa siitä, mihin kaikkeen esimerkiksi lähisuhde- ja perheväkivallan uhreilla pitäisi olla oikeus. Sitten vähän taustatietoa siitä, että miksi tämä MARAK-toimintamalli on ylipäänsä kehitetty. Siinä taustalla on siis se, että Suomessa on muita verrokkilänsimaita korkeampi henkirikoskuolleisuus oman puolison tai ekspuolison kautta. Ja sitten me ollaan havahduttu myös siihen, että meillä on ollut puutteellinen kyky tunnistaa näitä erityisen korkeassa riskissä olevia tapauksia. Eli sellaisia tilanteita, missä väkivalta on jatkunut pitkään, mutta se ei ole missään vaiheessa tullut ehkä viranomaisten tietoon, tai vaikka uhri on hakenut apua esimerkiksi väkivallasta johtuviin fyysisiin vammoihin tai päihde- ja mielenterveysongelmiin, jotka saattaa johtua itse asiassa siitä perheessä tapahtuvasta väkivallasta, niin viranomaisilta ja sosiaali- ja terveydenhuollon henkilökunnalta se itse varsinainen niin kuin ongelmien taustasyy on saattanut jäädä kokonaan piiloon. Eli sitä väkivaltaa ei osattu tunnistaa riittävällä niin kuin tehokkuudella sosiaali- ja terveyspalveluissa, ja sitten jos sitä väkivalta on ilmennyt, niin meillä ei ollut keinoja arvioida sitä riskiä ja niin kuin ottaa erityisesti huomioon niitä erityisen korkean riskin tapauksia. Ja sitä varten tämä menetelmä on alun perin kehitetty. Lisäksi tämä helpottaa huomattavasti viranomaisten ja erilaisten sosiaali- ja terveystoimijoiden keskeistä ja välistä tiedon jakamista. Eli tämä on myös niin kuin toimiva työkalu tiedon jakamiselle viranomaisten ja sosiaali- ja terveydenhuollon henkilöstön välille. Ja aivan viimeiseksi Istanbulin sopimuskin osoittaa, että meillä ei vielä täysin ole sen velvoitteita niin kuin vastaavia järjestelmiä kaikkialla Suomessa käytössä. Eli meillä on joillakin alueilla puutteita uhrin auttamiseen erikoistuneissa palveluissa. Ja tämän MARAK-toimintamallin käyttöönotto uudella paikkakunnalla auttaa niin kuin nivomaan niitä palvelun tarjoajia yhteen ja tuomaan niin kuin lisäämään sitä osaamista väkivallan tunnistamisessa ja puheeksiotossa sosiaali- ja terveyspalveluissa sekä lisäksi tuomaan ne niin kuin toimijat tietoisiksi toisistaan ja siitä, että miten näitä uhreja tosiasiassa voi vakavissa parisuhdeväkivaltatilanteissa auttaa. Eli varsinaisesti nyt päästään siihen koulutuksen kunnon sisältöön, eli kovaan ytimeen ja siihen, että mitä tämä MARAK oikeasti on. Tämä on siis lyhenne sanoista moniammatillinen riskinarviointikokous, ja se on semmoinen työskentelymuoto, joka on oikeastaan kaksiosainen. Sillä pyritään auttamaan uhreja, jotka kärsii joko akuutisti vakavasta väkivallasta parisuhteessaan tai sen merkittävästä uhasta. Tämä on kaksiosainen siten, että se ensimmäinen osa koostuu siitä riskin arvioimisesta. Eli sitten kun se väkivalta on jossakin palvelussa tunnistettu, niin uhrin kanssa tehdään semmoinen riskinarviointi
täyttämällä semmoinen standardoidu kaavake. Ja sen jälkeen, jos se uhrin tilanne täyttää tietyt kriteerit, eli on riittävän vakava ja ammattilaisen huoli siitä uhrista herää, niin silloin järjestetään kerran kuukaudessa tämmöinen moniammatillinen kokous, jossa sen asiakkaan kanssa tai asiakkaan tukihenkilön kanssa laaditaan tämmöinen asiakkaan turvallisuutta parantava toimintasuunnitelma. Ja koko tämä työskentelymallin pointti tai ydin on siis sen tavoite, eli sen uhrin kokeman turvallisuuden parantaminen. Sitten mentäisiin vähän tarkemmin siihen sisältöön, että mikä tämä MARAK oikeastaan on, eli mitä vaiheita se pitää sisällään. Tämä MARAKhan on kehitetty alun perin Walesissa, Isossa-Britanniassa vuonna 2002, ja siellä se on laajentunut koko Iso-Britannian laajuiseksi, eli Englannissa niitä työryhmiä on nyt jo yli 300. Suomeen tämä tuotiin pilottina vuonna 2010 ja se aloitti toimintansa 3 paikkakunnalla. Tänä päivänä nyt vuoden 2017 alussa Suomessa on 32 työryhmää, jotka toimii yli 100 kunnan alueella. Ja nämä on useimmat näistä työryhmistä on siis tämmöisiä yli kunnan rajojen meneviä, eli niin kuin laajempi alaisia työryhmiä. Tässä näkyy kartalla nämä tämänhetkiset työryhmät, missä ne sijaitsevat. Niitä on siis 32. Ja sieltä näkyy myös, että isommat kaupungit, siellä on yksi työryhmä, ja pienemmillä paikkakunnilla sitten ne on tällaisia alueellisia työryhmiä, jotta se väestöpohja, jota se palvelisi, olisi riittävä, ja myöskin ne palvelut, joita siellä alueella on tarjolla, niin olisi riittäviä. Tässä on tarkemmin kerrattu niitä hyötyjä, mitä tästä työskentelymallista on yhtäältä sille väkivallan uhrille, että sitten niille työntekijöille, jotka sitä uhria pyrkii omalta toimialaltaan auttamaan. Uhrin kannalta tämä hyöty ehkä niin kuin siinä riskinarviointivaiheessa on se, että se väkivallan vakavuus selkiytyy. Näissä pitkään jatkuneissa niin kuin lähisuhde- ja perheväkivaltatilanteissa on tyypillistä se, että kun ne on kehittynyt niin kuin pidemmän ajanjakson aikana ja usein pikkuhiljaa vasta niin kuin ne väkivaltatilanteet vakavoituvat ja se niin kuin tilanne on ikään kuin liudentunut pikkuhiljaa sellaiseksi, että se vakavuus ei enää niin kuin ole niin selvää sille uhrille ja ehkä jopa niin kuin sellaiset, mikä on normaalia ja suotavaa tavanomaista käytöstä parisuhteessa, niin saattaa pikkuhiljaa muuttua. Eli tämä riskinarviointi auttaa sitä uhria havaitsemaan sen oman tilanteensa. Siinä kysytään hyvin laaja-alaisesti niitä kysymyksiä ja se niin kuin luo sellaisen kokonaiskuvan siitä tilanteesta, että erilaiset teot, mitä uhri ei välttämättä ole edes osannut mieltää väkivallaksi, niin niiden vakavuus ja sitten se riski sille myöskin edelleen vakavoituvalle väkivallalle niin kristallisoituu. Lisäksi tämä uhrille tuo huomattavan määrän viranomaisia ja palveluntarjoajia saman pöydän ääreen auttamaan häntä yhdenaikaisesti. Tyypillistä meille suomalaisissa sosiaali- ja terveydenhuollon palveluissa on se, että ne on vielä toistaiseksi varsin monella luukulla ja on jätetty hirveän niin kuin paljon vastuuta asiakkaalle hakea apua omiin tarpeisiinsa eri luukuilta. Ja tämä moniammatillinen työskentelymuoto tuo ne viranomaispalvelut ja myös järjestöjen tuottamat palvelut yhdellä kertaa sen uhrin saataville ja puhumaan niin kuin uhrin kanssa, uhrin asioista tai tämän henkilön asioista niin yhdenaikaisesti. Lisäksi tässä työskentelymuodossa on hyödyllistä se, että tälle väkivaltaa kokeneelle ihmiselle tuodaan tämmöinen tukihenkilö. Useimmiten sen tarjoaa rikosuhripäivystys, mutta palveluntarjoaja saattaa paikallisesti olla joitakin muitakin. Rikosuhripäivystyksellä on tällä hetkellä valtakunnallinen niin kuin palveluverkosto, eli sieltä nyt ainakin pitäisi tämmöinen tukihenkilö löytyä. Ja se tukihenkilön apu on nimenomaan siinä ja tuki on nimenomaan siinä, että se kulkee tämän uhrin kanssa tätä prosessia läpi, että lähtee siitä sitten rikosprosessi tai on se sitten ikään kuin vaan tämmöinen selviytymisprosessi siitä väkivallasta muilla tavoin, niin sen tukihenkilön merkitys on sille uhrille semmoinen, että se on ikään kuin rinnalla kulkija niissä kaikissa eri palveluissa ja toimenpiteissä, mitä se MARAK-työryhmä sille uhrille sitten hänen turvallisuutensa parantamiseksi suunnitteleekaan. Lisäksi tässä huomioidaan lasten tarpeet tässä toimintamallissa, eli tässä on mukana myös lastensuojelu, ja jos perheessä on lapsia, niin lapset täytyy aivan erityisesti ottaa huomioon sitten tällaisissa väkivaltatilanteissa, vaikka se väkivalta ei olisi suoraan kohdistunutkaan niihin lapsiin, niin se voi tutkimusten mukaan siitä huolimatta olla yhtä vahingollista lapsille.
Työntekijän kannalta tässä toimintamallissa on taas sitten huomattavasti ajansäästöhyötyjä. Eli vaikka tämä kokous vie sen muutaman tunnin kuukaudessa näiden MARAK-työryhmän jäsenten työaikaa, niin se huomattavasti säästää semmoista ylimääräistä soitteluaikaa ja viranomaisten ikään kuin toisiinsa yhteydenottoaikaa ja sellaista niin kuin asioiden selvittämis- ja lähetteen kulttuurin aikaa. Ja se tuo viranomaisille ja eri toimijoille myös niin kuin lisää heidän asiantuntemustaan sikäli, kun se niin kuin mahdollistaa näille työntekijöille sen toisen ammattilaisen näkökulman oppimisen ja sen, että mitä itse asiassa palveluja joku toinen viranomainen voi tarjota väkivallan uhrille. Se helpottaa tietojen vaihtoa, koska Suomessa on varsin korkea lainsäädäntösuoja tietosuojalle, niin tämä tapahtuu siis tämän henkilön uhrin kirjallisesta suostumuksesta, ja kun se kirjallinen lupa vaihtaa näitä tietoja on, niin viranomaisilla on helpompi käsitys tai helpompi niin kuin saada myös tietoa toisten viranomaisten esimerkiksi tietokannoista, sellaisista olennaisista tiedoista, joita tässä väkivallan niin kuin uhrin tilanteen selvittämisessä ja parantamisessa, turvallisuuden parantamisessa voi tarvita. Ja lisäksi se vähentää sellaista turhaa päällekkäistä työtä ja huomattavasti erityisesti sitä semmoista odotus- ja asiakkaan jonotuttamistyötä. Tässä kuvassa on kuvattu tämä MARAK-prosessi oikeastaan vaihe vaiheelta. Mari menee tämän vielä niin kuin tarkemmin läpi sitten siinä vaiheessa, kun puhutaan siitä MARAK-lomakkeen käytöstä, mutta ihan niin kuin peruskuvauksena voin kertoa tästä niin kuin vaiheistuksesta sen, että tämä prosessi käynnistyy oikeastaan siitä, että tämä MARAK niin kuin asiakas tunnistetaan. Ja tässä tunnistamisessa on kyse siis väkivallan niin kuin ilmiön puheeksiotossa eri sosiaali- ja terveyspalveluista. Sitten pitäisi tehdä THL-suositusten mukaan ihan semmoisella niin kuin standardoidulla seulalla, eli pitäisi kysyä asiakkailta sosiaali- ja terveyspalveluissa, että onko heidän elämässään, perheessä tai lähisuhteissaan väkivaltaa tällä hetkellä, ja jos on, niin vaikuttaako se heidän niin kuin tämänhetkiseen hyvinvointiinsa. Ja jos sitä kautta sitten ilmenee, että uhrilla tai asiakkaalla on elämässään väkivaltaa, joka hänen hyvinvointiinsa vaikuttaa, niin siinä sitten voidaan päästä vähän pidemmälle tässä keskustelussa. Ja kun sitä aikaa riittävästi asiakkaan kanssa on ja on kahden asiakkaan kanssa jossakin palvelussa, niin sitten voidaan täyttää tämä MARAK-riskinarviointilomake. Ja se riskinarviointi on tosiaan semmoinen standardoidun lomake, jonka Mari tarkemmin tässä kohta esittelee. Ja jos siinä lomakkeen täytön yhteydessä ilmenee, että se väkivallan uhka todella on vakava ja se ilmennyt väkivalta on niin vakavaa ja se täyttää sen tietyn kriteerin eli 14 kyllä-vastausta siinä lomakkeessa, niin sitten jos asiakas on halukas, niin hänet voidaan ohjata tähän MARAK-kokouksen niin kuin avun piiriin. Eli siinä vaiheessa, kun se riskinarviointi on suoritettu ja asiakas on halukas tähän MARAK-kokouksesta apua saamaan, niin häneltä pyydetään myös lomakkeeseen, suostumuslomakkeeseen allekirjoitus, jossa asiakas antaa sitten lupansa näille eri viranomaisille käyttää omia tietojaan ja vaihtaa niitä, jotta voidaan auttaa tätä uhria siinä tilanteessa. Tässä vaiheessa myös asiakkaalle pyritään ottamaan yhteys tähän tukihenkilöön, jotta sitten asiakkaalla on tässä koko prosessissa tukenaan se oma niin kuin työntekijä. Sitten kun asiakas on antanut suostumuksensa tähän MARAK-työskentelyyn ja ne lomakkeet on täytetty, niin tämä työntekijä, missä se väkivalta on tullut ilmi esimerkiksi sosiaali- tai terveyspalvelussa, niin lähettää ne lomakkeet tälle oman toimialueensa MARAK-työryhmän sihteerille. Ja MARAK-työryhmän sihteeri sitten laittaa ennen sitä, hyvissä ajoin ennen sitä seuraavaa MARAK-kokousta salattuna koodattuna viestinä tämän asiakkaan henkilötunnukset näille MARAK-työryhmän jäsenille, jotka siis tulevat eri viranomaistahoista. Sitten kukin viranomaistaho katsoo omista tiedostoistaan tai asiakasrekistereistään sellaiset merkittävät tämän asiakkaan turvallisuuden kannalta olennaiset tiedot, joilla voi olla vaikutusta sen turvallisuuden suunnitteluun ennen sitä seuraavaa MARAK-kokousta.
Sitten se MARAK-kokous pidetään ja sitten riippuen aina kokouksesta tai riippuen siis näistä työryhmistä, he ovat itse saaneet päättää, että onko heidän työryhmiensä kokouksessa asiakas itse paikalla tai onko asiakkaalla itse mahdollisuus olla paikalla vai onko asiakas edustettuna tukihenkilön kautta. Mutta joka tapauksessa sitten viranomaiset sellaisessa hyvin toiminnallisessa, nopeatahtisessa kokouksessa käyvät läpi sen asiakkaan tilanteen ja vaihtavat ne tiedot koskien sitä asiakasta ja sen jälkeen tekevät sellaisen toimenpidesuunnittelun sen asiakkaan turvallisuustilanteen parantamiseksi. Ja asiakas saa siitä sitten, jos hän on itse läsnä siinä tukihenkilön kanssa, niin pystyy itse niin kuin vastaamaan ajantasaisesti viranomaisten kysymyksiin tai toimijoiden kysymyksiin siinä kokouksen aikana. Tai jos hänen tukihenkilönsä on siellä edustamassa asiakasta, niin tukihenkilö pystyy sitten tuomaan sen asiakkaan näkemyksen siihen kokoukseen. Ja sen jälkeen tukihenkilö saa sitten sen toimenpiden suunnitelman ihan kuin fyysisesti mukaansa sieltä kokoukseen. Ja tarkoituksena on, että tukihenkilö sitten auttaa uhria niin kuin käymään läpi ja toteuttamaan niitä toimenpiteitä, mitä siellä viranomaisten kanssa on yhdessä suunniteltu. Ja seuraavan kuukauden MARAK-kokouksessa sitten on vuorossa seuranta, eli siellä käydään läpi jälleen asiakkaan henkilötiedoilla se tilanne, eli onko ne suunnitellut edellisessä kokouksessa suunnitellut toimenpiteet todella toteutuneet ja mikä se asiakkaan turvallisuustilanne sillä hetkellä on. Ja lopuksi vielä sitten THL kerää näistä MARAK-toimintamallin asiakkaista tilastoja, eli sinne ei kerätä henkilötietoja, se ei muodosta siis henkilörekisteriä, mutta ilman tunnistetietoja kerätään tiettyjä rekisteritietoja esimerkiksi sukupuolesta ja iästä ja siitä, että mistä palvelusta asiakas on ohjautunut MARAK-työskentelymalliin ja niin edespäin, eli sitten saadaan tietoa tästä ilmiöstä laajemmin ja tämän toimintamallin toimivuudesta myös. Seuraavaksi yksi kuva siitä väkivallan puheeksi ottamisesta. Ihan tämmöinen muistilista kaikille sosiaali- ja terveyspalvelujen niin kuin toimijoille. Eli lisätietoja löytyy THL:n nettisivuilta työn tueksi, eli www.thl.fi/väkivalta sivuilta. Mutta tässä ihan se perus niin kuin, muistilista siitä, että miten tämä väkivallan tunnistaminen ylipäänsä sosiaali- ja terveyspalvelujen vastaanotolla voi tapahtua. Eli ylipäänsä siitä asiasta pitää pystyä puhumaan ja pitää pystyä kysymään suoraan, jotta se voi tulla ilmi. Eli ylivoimaisesti tyypillistä niin kuin väkivallan uhrille on se, että hän lähtee ensisijaisesti hakemaan apua niihin oireisiin. Eli on se sitten niiden fyysisten vammojen paikkaamista tai väkivallasta tai muusta ahdistuksesta johtuvaa mielenterveys- tai esimerkiksi päihdepalvelujen tarvetta, mutta tyypillisesti se lähisuhde- ja perheväkivallan tabu ja se syyllisyys ja häpeä siitä tapahtuneesta on niin korkea, että uhrin on itse vaikea ottaa sitä asiaa puheeksi. Mutta tästä puheeksioton koulutuksissa ja puheeksiotosta tehdyissä selvityksissä ja tutkimuksissa on käynyt ilmi, että jos se kysyminen on rutiininomaista, niin sieltä itse asiassa tulee iso joukko asioita niin kuin esiin siellä vastaanotolla, mikä on sitten näiden lukuisten toistuvien sosiaali- ja terveydenhuollon palvelukäyntien taustalla. Eli itse asiassa, jos tämä ilmiö tulisi paremmin ilmi sosiaali- ja terveyspalveluissa, niin me pystyttäisiin säästämään kuntien ja tulevaisuudessa maakuntien rahaa huomattavat määrät, kun tähän ilmiöön päästäisiin aikaisemmin kiinni ja siihen varsinaisiin oireiden syyhyn päästäisiin puuttumaan. Tähän kysymistä varten on kehitelty tämmöinen erillinen lähisuhdeväkivallan seulannan ja kartoituksen lomake. Löytyy myös THL:n nettisivuilta ja sitä kannattaa käyttää, koska se niin kuin toimii sellaisena systemaattisena työvälineenä ottaa se asia puheeksi, kunnes siihen tulee ihan niin kuin, sosiaali- ja terveydenalan toimijoilla rutiini. Toinen niin kuin yleispätevä vinkki siinä puheeksi ottamisessa on se, että työntekijän tulisi kuunnella mahdollisimman myötätuntoisesti ja avoimesti sitä tilannetta. Eli kun kysyy asiakkaalta, niin täytyy antaa tilaa myös vastata siihen. Turvallisuussyistä on syytä kohdata ja kysyä näitä asioita sellaisissa tilanteissa, kun asiakas on yksin. Eli jos asiakkaalla on esimerkiksi puoliso saattajana vaikkapa terveyskeskuksessa ja paikataan jotain vammoja, niin on mahdollista yrittää huolehtia tai pyytää asiakas johonkin toiseen tilaan, jotta asiakkaalta voi kysyä sitten kahden kesken sitä, että mistä ne vammat tosiasiassa johtuu. Ja jos siinä on sitten semmoista tilannetta, että asiakas mahdollisesti esimerkiksi pelkää sitä puolisoa, joka on mukana siellä vastaanotolla, niin sitten
voi ammattilainen taitavasti siinä tilanteessa tarjota asiakkaalle uutta aikaa jotakin jälkiseurantaa varten, jossa sitten tämä mahdollinen vakavamman väkivallan riskinarviointi voidaan rauhassa tehdä. Sitten se marakarviointi, riskinarviointi on siis syytä tehdä silloin, kun se väkivalta, sitä väkivaltaa asiakkaalta ilmenee ja asiakas kokee, että se vaikeuttaa ja niin kuin tekee hänen elämästään sillä hetkellä hankalaa ja vaikeuttaa ja huonontaa hänen hyvinvointiaan. Ja se tosiaan, siihen täytyy varata hieman enemmän aikaa siihen riskinarviointiin ja se täytyy tehdä kahdestaan asiakkaan kanssa. Eli sitä lomaketta ei ole tarkoitus lähettää asiakkaalle yksin kotona täytettäväksi, vaan että se on tarkoitus täyttää yhdessä asiakkaan kanssa ja sellaisessa turvallisessa tilanteessa, missä asiakkaalla on hyvä kertoa niistä hyvin yksityisistä asioista. Sen jälkeen, kun se väkivalta, jos sitä on ilmennyt ja se on osoittautunut vakavaksi, niin joka tapauksessa täytyy tehdä ne akuutit turvaamistoimenpiteet, eli täytyy selvittää, että onko asiakkaalla turvallista lähteä kotiin sillä hetkellä vai onko syytä mahdollisesti olla esimerkiksi yhteydessä turvakotiin. Sitten tässä vaiheessa on hyvä olla yhteydessä sinne rikosuhripäivystykseen tai muuhun alueelliseen tukihenkilöpalveluun ja tarvittaessa sitten, jos se riski on osoittautunut huomattavaksi, niin tässä vaiheessa lähetetään ne lomakkeet sitten sille oman alueen MARAK-yhteyshenkilölle eli sille MARAK-sihteerille. Ja lopuksi on hyvä muistaa dokumentoida ne tarvittavat asiakaskirjaukset. Et terveydenhuollon puolella THL suosittelee käyttämään tällaista PAKE-lomaketta, eli se on tämmöinen kehokartta-lomake, johon esimerkiksi tämmöisissä tilanteissa, missä on näkyviä fyysisiä vammoja, niin ne fyysiset vammat tulee dokumentoitua ja kirjattua. Niillä on sitten merkitystä esimerkiksi todistusaineistona mahdollisessa myöhemmässä rikosoikeudenkäynnissä. Se MARAK-työskentely etenee sitten niin, että kun ne lomakkeet on lähetetty sieltä sosiaali- ja terveydenhuollon tai poliisin toimipisteestä, missä se MARAK-riskinarviointi on tehty, niin työryhmän sihteeri sitten hyvissä ajoin ennen sitä seuraavaa kokousta lähettää sen asiakkaan tai muutamien asiakkaiden, jotka sinne seuraavaan kokoukseen ovat tulossa, niin henkilötunnukset työryhmän jäsenille. Ja niiden työryhmän jäsenten on sitten tarkoitus katsoa omien niin kuin asiakasrekisterien tai asiakastietojärjestelmiensä uumenista ne sellaiset merkittävät niin kuin merkinnät tai tiedot, joilla voi olla vaikutusta tämän uhrin niin kuin turvallisuustilanteen arvioimiseen. Eli onko siellä esimerkiksi aikaisempia kirjauksia vaikkapa poliisilla rikos niin kuin ilmoituksista tai kotikäynneistä, kotihälytyksistä, perheväkivaltasyistä ja niin edespäin. Tämmöisistä, mistä ilmenee, että se väkivalta on esimerkiksi ollut toistuvampaa kuin mitä vaikka on saattanut tulla siinä niin kuin haastattelutilanteessa tai siinä MARAK-riskinarviointitilanteessa ilmi. Se dokumentti tai se lomake on varsin kattava, mikä sen uhrin kanssa käytetään, mutta välttämättä uhrikaan ei niin kuin miellä siinä yhteydessä kaikkia asioita väkivallaksi, mitä sitten saattaa viranomaisten niin kuin rekistereitä löytyä. Se kuva ikään kuin selkenee vielä lisää siitä, kun katsotaan niitä asiakastietoja asiakkaan niin kuin sosiaali- ja terveyspalvelujen tarpeesta tai aikaisemmista käynneistä. Sitten kun se MARAK-kokous noin kerran kuukaudessa sitten on ja pidetään, niin siinä aluksi esitellään se seuraava asiakastapaus. Ja siinä esittelyssä asiakas yleensä ei ole itse läsnä myöskään niissä työryhmäkokouksissa, missä on niin kuin sovittu, että asiakas voi olla läsnä siinä oman asiansa käsittelyssä. Eli se esittely on semmoinen nopea asiakkaan tilanteen läpikäynti, missä viranomaiset, kaikki pöydän ympärillä toimivat tahot ikään kuin pääsee kartalle siitä, missä tässä asiassa on nyt kyse ja mikä se sen hetkinen tilanne on. Ja sen jälkeen sitten joko tosiaan asiakkaan kanssa itse, niin että asiakas on itse edustettuna läsnä siellä kokouksessa, tai sitten tukihenkilön kautta edustettuna, niin tehdään se toimenpidesuunnitelma sen asiakkaan eli sen väkivallan uhrin turvallisuustilanteen parantamiseksi. Ja hyvin tärkeää on siinä kokouksessa, että niistä sovituista toimenpiteistä myös niin kuin sovitaan vastuuhenkilöt, eli toimialoilla, joissa asiakkaalla on jo mahdollisesti olemassa oleva asiakassuhde, niin hyvin luontevaa on olla yhteydessä sitten siihen asiakkaan omaan työntekijään, mutta että niillä toimialoilla, missä asiakkaalla välttämättä ei ole vielä mitään asiakassuhdetta olemassa, niin sovitaan, että kuka siitä työryhmästä tai sen työryhmän jäsenen edustamasta toimialasta ottaa vastuun siitä tietystä toimenpiteestä ja että se tulee hoidetuksi mahdollisimman pian sen kokouksen jälkeen.
Nämä MARAK-työryhmien koot vaihtelee paikkakunnasta riippuen, eli sellaiset peruselementit, mitä jokaisessa MARAK-työryhmässä on, niin on ainakin poliisin edustus, sosiaalityön edustus usein useammasta eri näkökulmasta, eli on usein aikuissosiaalityön ja mahdollisesti jonkun päihde- tai mielenterveyspalvelujen edustus. Terveydenhuollon edustus on usein jostain päivystyksestä, ja sen lisäksi on sitten paikallisia järjestötoimijoita. Esimerkiksi saattaa olla edustus paikallisesta turvakodista ja usein sitten rikosuhripäivystyksen jäsen on ainakin sen asiakkaan tukihenkilönä paikalla. Ja hyvin tärkeää tässä, kun perustamisvaiheessa, kun kokousta tai MARAK-työryhmää ollaan alueella perustamassa, on se, että tällä työryhmätyöskentelyllä on sen niin kuin aluejohdon tuki. Eli sekä poliisilta että sosiaali- ja terveydenhuollolta niin kuin johtavassa asemassa olevien työntekijöiden täytyy niin kuin ymmärtää tämän työskentelyn merkitys, jotta näille toimijoille annetaan se oikeus kokoontua kerran kuukaudessa ja käyttää sitä työaikaa siihen ja sitä kautta sitten toisaalta myös säästää omaa työaikansa ja turhaa työtä ja parantaa sitä uhrin saamaa asiakaspalvelua sille moniammatillisessa työryhmässä. Tässä sitten vähän tutkimustietoa taustaa siitä, että mitä riskitekijöitä ylipäänsä tässä parisuhdeväkivallan uusiutumisessa on tutkimuksessa havaittu olevan, eli minkä tekijöiden katsotaan niin kuin lisäävän sitä väkivallan toistumisen riskiä. Ne liittyy tällaisiin niin kuin esimerkiksi päihde- ja mielenterveysongelmiin, mutta myös aikaisempaan väkivaltarikollisuuteen, eli aikaisempaan väkivaltarikostaustaan sekä mahdollisesti aikaisempiin parisuhteisiin, joissa on käyttänyt aikaisemmin väkivaltaa, niin se lisää sitä todennäköisyyttä, että sitä käytetään sitten myöhemmin toisessakin parisuhteessa. Sen lisäksi on havaittu, että erilaiset perhe-elämän muutostilanteet on semmoisia, missä niin kuin ylipäänsä stressi lisääntyy parisuhteessa, mutta myös sitten väkivallan riski, jos näitä muitakin väkivallan riskitekijöitä ilmenee. Eli lapsen saaminen ja sitten se pikkulapsivaihe sekä raskaus on sellaisia tutkitusti sellaisia niin kuin stressiä ja myös väkivallan riskiä lisääviä tekijöitä. Tässä on vielä kuvana ne eri väkivallan tyypit ja asiat, mitä tässä MARAK-työskentelyssä kartoitetaan. Eli siinä kartoitetaan eri tyyppistä väkivaltaa erilaisten tekojen muodossa ja sitten kartoitetaan myös sitä uhrin elämäntilannetta, eli sitä, että onko mahdollisesti juuri pieniä lapsia perheessä tai onko uhri raskaana ja niin edespäin, mitkä tunnetusti sitten tätä riskiä saattaa nostaa. Ja tässä on kuvakaappaus siitä MARAK-riskinarviointilomakkeesta, joka on siis tulostettavissa tuolta THL:n nettisivuilta. Se on siis kaksipuolinen, eli pitää sisällään 24 kysymystä ja tuommoisen lyhyen kommenttikentän, mihin voi sitten työntekijä kirjoittaa vähän tarkennuksia, tarkempia tietoja siitä, jos asiakas vastaa näihin kysymyksiin kyllä. Ja nyt Mari Kaltemaa-Uurtamo kertoo vähän tarkemmin tästä väkivallan riskinarviointilomakkeen käytöstä asiakkaan kanssa. Lähdetäänpä sitten tutustumaan tarkemmin tähän MARAKin riskiarviointilomakkeeseen ja miten sitä käytetään. Ihan ensimmäisenä haluan muistuttaa, että tämähän on rakennettu nimenomaan parisuhteessa tapahtuvan väkivallan kartoittamiseen. Ja vaikka paikkakunnallasi ei MARAK-työryhmää olisikaan, niin koen, että tämä on erinomainen työväline tämän parisuhteessa tapahtuvan väkivallan kartoittamiseen. Kunhan muistaa, että asiakkaan kanssa yhdessä sitten mietitään niitä tarvittavia tukitoimia, tarvittavia tukipalveluita, mitä paikkakunnaltasi löytyy. Yleisiä huomioita, mitä tämän MARAK-haastattelun lomakkeen, riskiarviointilomakkeen käytössä pitää ottaa aluksi huomioon, se, että sinun pitää varaa riittävästi aikaa asiakkaan kanssa. Tässä kysytään niin vaikeista ja vakavista asioista, että se vaatii asiakkaan ja työntekijän välistä luottamusta ja se ei herää aivan heti. Kun otat tämän väkivalta-asian asiakkaan kanssa puheeksi, hän ei välttämättä aluksi sitä halua sinulle myöntää, mutta siihen kun jättää tilaa ja sanoo, että asiaan voi palaa myöhemminkin, niin asiakas voi tulla toisiin aatoksiin ja myöhemmin haluta puhua tästä hankalasta elämäntilanteestaan. Asiakkaalle on syytä kertoa, minkä takia
väkivallan käyttöä, väkivaltaa on syytä kartoittaa tarkemmin. Eli väkivallan käyttäminen on aina erityisen vakava asia ja koskettaa muitakin kuin varsinaisia asianosaisia. Ja tutkitusti tämä väkivalta ei lopu itsestään, vaan että siihen tarvitsee puuttua. Huolehditaan, että asiakas voi puhua turvallisessa ympäristössä ja tämä mahdollinen väkivallan tekijä ei voi olla siinä haastattelutilanteessa paikalla, kuin ei myöskään mielellään lapset. Niin kuin äsken tuossa sanoin, niin tästä luottamuksellisuudesta, niin tarvittaessa kerrotaan asiakkaalle myös tämän oman työpaikan omien tietosuojakäytäntöjen kulku ja se, että hän voi luottamuksellisesti sinulle näitä asioita kertoa. Asiakkaalta pyydetään kirjallinen suostumus tähän MARAK-työskentelyyn, joka löytyy jokaisen MARAK-työryhmän alueella toimivista kunnista. Eli THL:n nettisivuille on laitettu tämä MARAK-suostumuslomake, jossa kerrotaan siitä, mitä näillä asiakkaan kertomilla tiedoilla, mitä niillä tehdään, miten niitä käsitellään. Ja tässä suostumuslomakkeessa on lueteltu kaikki sen oman paikkakunnan MARAK-työryhmän jäsenet. Ja asiakas näihin sitten tämän kirjallisen luvan omalla allekirjoituksellaan antaa. Tähän lomakkeen käyttöön on myös ohjeet tuolla THL:n nettisivuilla, joihin voi tarvittaessa tutustua paremmin. Tämä riskiarviointi lomakkeessa on 24 kysymystä. Ja tämä fyysisen väkivallan kartoittamiseen on lomakkeessa useita kysymyksiä. Kuten tiedämme, niin fyysistä väkivaltaa ilmenee monissa muodoissa. On tönimistä, lyömistä, aseiden käyttöä, kuristamista ja näin poispäin. Näihin seikkoihin tässä lomakkeessa pyydetään kiinnittämään huomioon. Kysymyksillä pyritään selvittämään, että onko se väkivalta pahenemassa, tapahtuuko sitä aikaisempaa useammin ja ovatko nämä teot muuttuneet vakavimmiksi. Yritetään saada kokonaiskuvaa teoista, sillä välttämättä se käsillä oleva teko ei ole kaikista pahin. Muistetaan myös, ja tässä lomakkeessa kysytäänkin sitä, että väkivalta voi kohdistua myös muihin taloudessa asuviin, esimerkiksi lapsiin tai lemmikkieläimiin. Jos tämän haastattelun tekohetkellä todetaan, että se väkivallan teko on tuore, niin tarvittaessa ohjataan asiakas ilmoittamaan siitä teosta poliisille ja mahdollisesti terveydenhuoltoon hoidattamaan ja dokumentoimaan näitä mahdollisia vammoja. Seksuaalista väkivaltaa kartoitetaan tässä lomakkeessa yhdellä kysymyksellä. Eli seksuaalinen väkivalta voi sisältää sitä uhkaamista, pelottelua, pakottamista seksiin, tahallista kivun tuottamista tai jopa aseiden käyttöä. Muistetaan myös tässä tilanteessa, että tarvittaessa ohjataan asiakas heti poliisin luokse tekemään ilmoitusta ja sairaanhoitoon avun piiriin. Tässä on lisäksi myös tämmöinen mallikysymys sen asian sanoittamiseksi. Seuraavaksi mennään pakottamisen ja uhkailun ja pelotteluun liittyviin kysymyksiin, joita löytyy tässä lomakkeessa myös useita. Tärkeää on ymmärtää, että sinä työntekijänä ymmärrät, mitä uhri pelkää, ketä pelkää ja kenen puolesta, itsensä, lapsen tai jonkun muun. Jos löytyy kyttäämistä ja häirintää, niin nämä saa enemmän merkitystä, jos esimerkiksi epäilty uhkaa vahingoittaa itseään, uhriaan tai muita. Tämä lisää sitä mahdollista väkivallan riskiä. Vainoamiseen löytyy myös meillä THL:n nettisivulta ihan oma lomakkeensa, jolla voit kartoittaa tähän vainoamiseen liittyviä kysymyksiä. Ja vainoamiseen siitä esimerkkejä on esimerkiksi pakkomielteiset soitot, tekstiviestit, sähköpostit, kutsumattomat vierailut kotiin tai työpaikalle ja tämmöinen epämääräinen ajan viettäminen tämän
uhrin kodin tai työpaikan lähettyvillä, jopa omaisuuden tuhoamista. Eli tähän on syytä kiinnittää huomioon ja tarvittaessa kartoittaa sitä lisää tällä erillisellä lomakkeella. Jos uhri kertoo tässä haastattelussa mahdollisesta erosta, että on erottu tai on aikeissa erota tästä epäilystä, niin on syytä kiinnittää huomioon, että onko tätä uhria uhkailtu esimerkiksi lähtemisen seurauksilla, onko häntä jahdattu eron jälkeen ja näin poispäin. Lomakkeessa kysytään myös lasten huoltoon liittyvistä asioista, eli että jos esimerkiksi eronneella pariskunnalla on jotain sopimuksia lasten tapaamisiin liittyen tai on esimerkiksi aikaisempaa lähestymiskieltoa, niin näiden rikkomukset on aina oikeastaan niin kuin iso merkki sitä mahdollisesta väkivallan uhasta. Taloudellista väkivaltaa tässä lomakkeessa kysytään yhdellä kysymyksellä. Mutta siihen liittyen niin usein tämän parisuhdeväkivallan uhrit kertoo, että heidän puolisonsa tai ekspuolisonsa on kontrolloinut heidän rahan käyttöään. Uhri voi olla täysin riippuvainen tämän puolisonsa tuloista ja esimerkiksi sehän on yksi vallankäytön välineistä, että ei anneta sitten rahaa tämän kumppanin käyttöön. Myös tekijän mahdollinen työttömyys saattaa pahentaa tilannetta ja tarvittaessa on selvitettävä, että onko sosiaaliviranomaisilla mahdollisuutta auttaa uhria tähän toimeentuloon liittyvissä kysymyksissä. Ja aika usein näissä MARAK-työryhmissä aikuissosiaalityön edustaja istuukin, että heti voidaan miettiä sitä mahdollista tuen tarvetta. Henkiseen väkivaltaan ja eristämiseen liittyviä kysymyksiä on myös useita. Henkistä väkivaltaa esiintyy joko ihan sellaisenaan tai muiden väkivallan muotojen yhteydessä. Monta kertaa tämä henkinen väkivalta aiheuttaa sen, että uhrit vähättelee tilannetta ja alkavat syyttämään itseään siitä, että ansaitsevat sen. Uhria saatetaan estää tapaamasta omaa sosiaalista verkostoaan, ystäviään, perhettä, sukulaisia. Ja esimerkiksi tätä kautta tämä mahdollinen väkivallan käyttäjä haluaa varmistaa sen, että tästä heidän hankalasta tilanteestaan ei vain sitä viestiä muille menisi. Uhri saattaa tällaisessa tilanteessa kokea, että hänellä ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin jatkaa siinä kyseisessä elämäntilanteessa ja pelko on iso lähteä siitä pois. Uhri voi jopa masentua ja olla itsetuhoisia ajatuksia. Näistä myös kysytään tässä lomakkeessa ja pyritään kartoittamaan tilannetta. Väkivallan riski on myös erityisen suuri, jos epäilyllä on mielenterveys- tai päihdeongelmia. Uhri saattaa lisäksi hävetä näiden tietojen paljastamista viranomaisille ja tämän vuoksi myös lisää eristäytyä siihen omaan tilanteeseensa. Jos perheessä on lapsia, niin uhri saattaa pelätä, että kun tämä heidän hankala elämäntilanteensa tulee esille viranomaisten tietoon, niin mahdollisesti jotain toimenpiteitä, pakkotoimenpiteitä voidaan suunnata näihin lapsiin. Lapsiin ja raskauteen liittyviä kysymyksiä on 3. Jos perheessä on lapsia, se lisää äidin riskiä joutua parisuhdeväkivallan uhriksi. Väkivalta voi kohdistua myös suoraan lapsiin ja siinä tilanteessa pitää tämän haastattelun tekijän ottaa suoraan yhteyttä niin poliisiin rikosilmoituksen muodossa kuin sitten lastensuojeluun lastensuojeluilmoituksen muodossa. Fyysistä väkivaltaa voi esiintyä joko ensimmäisen kerran tai väkivalta voi pahentua raskauden tai lapsen ensimmäisten ikävuosien aikana. Mutta muistettava on, että näissä elämänvaiheissa on yleensä mukana paljon näitä terveysviranomaisia, esimerkiksi neuvolapalveluissa, joiden tulisi tiedostaa nämä edellä mainitut riskit ja ottaa tämä mahdollinen väkivalta kaikissa asiakassuhteissa
esille ja kysyä siitä. Jos ollaan erottu, niin epäilty voi myös käyttää lapsia keinona päästä tämän uhrin lähelle. Väkivallan teot saattaa tapahtua lasten tapaamisten aikana tai niihin voi liittyä paljon pelkoa ja ahdistuksen tunteita, jotka vaikuttaa sitten lapsiin. Eli aina muistetaan, että tarvittaessa yhteys lastensuojeluun. Siinä oli nyt joitain näitä aihealueita nyt tähän MARAK-riskiarviointilomakkeen näihin kysymyksiin. Ja muistetaan, että 24 kysymystä tällä lomakkeella. Ja MARAKiin ohjaamisen kriteereinä on pidetty, eli että jos asiakas vastaa 14, vähintään 14 kysymykseen kyllä, niin se on silloin sellainen raja, että pyydetään tapausta ohjaamaan MARAK-työryhmän käsittelyyn. Mutta että kuitenkaan tämä 14 ei ole nyt mikään semmoinen pakollinen. Eli ammattilaisen huoli sen asiakkaan turvallisuudesta, sen väkivallan niin kuin uusiutumisesta ja pahenemisesta on tekijä, joka ohittaa näiden kyllä 14 kyllä vastauksen niin kuin rajan. Että tiedän, että esimerkiksi 8 kyllä vastauksella on MARAK-työryhmään asiakasohjattu asiakkaan niin kuin suostumuksella. Eli ammattilaisen on syytä luottaa siihen omaan huoleensa sen asiakkaan tilanteesta. Tämän riskiarviointilomakkeen käytön tavoitteena on siis auttaa väkivallan uhrien kanssa työskenteleviä viranomaisia ja ammattilaisia tunnistamaan tämän kohonneen väkivallan uusiutumisen riski, kun kyseessä on parisuhdeväkivalta, häirinnän ja vainoamisen yhteydessä ja kunniaan liittyvässä väkivallassa. Se auttaa työntekijöitä ratkaisemaan, että mitkä tapaukset ohjataan MARAKiin ja kartoitetaan lisäksi, että mitä muuta tukea uhri saattaa tarvita. Se tarjoaa yhteisen työvälineen tähän MARAKiin kuuluville, auttaa tämmöisen yhteisen käsityksen muodostamisessa, kun kyseessä on nämä väkivaltaan liittyvät riskit. Auttaa viranomaisia ja ammattilaisia tekemään näitä perusteltavissa olevia päätöksiä, että voidaan puhua ihan tämmöisestä tutkitusta tiedosta. Ja minun mielestä hyvin merkittävä on tämä, että se auttaa uhria näkemään sen oman tilanteensa. Se avaa niin kuin uhrin silmiä ymmärtämään, että missä ollaan menossa ja kuinka huolestuttava se hänen elämäntilanteensa, hänen turvallisuutensa on. Se konkretisoi sen vaaran ja toivottavasti motivoi vastaanottaa myös apua siihen omaan tilanteeseensa. Eli vähän kertauksenakin, että hyvä tietää. Eli työskentely tapahtuu aina asiakkaan suostumuksella. Ja tämä suostumus on mahdollista peruuttaa missä vaiheessa tätä työskentelyä tahansa. Muistettavaa tietenkin on, että mikäli tässä parisuhteessa tapahtuvasta väkivallasta on ilmoitus poliisilla, niin poliisi jatkaa, koska kyseessä on virallisen syytteen alainen rikos, niin poliisi jatkaa sitä tutkintaa. Siihen ei tarvita asianomistajan lupaa. Ja samalla lailla, jos lastensuojeluilmoitus on tehty, niin se prosessi etenee omaa reittiään ja se siihen myös ei niin erityisesti tämä asiakkaan suostumus sitten vaikuta. Eli kirjallinen suostumuslomake löytyy kaikilta näiltä MARAK-paikkakunnilta ja se löytyy sieltä THL:n nettisivuilta. Se on sieltä tulostettavissa. Tämä suostumus koskee myös siihen huoltajuuteen liittyviä asioita, vaikkakaan niissä MARAK-työryhmissä ei erityisesti lasten asioista yksityiskohtaisesti keskustella. Tekijän tietoja ei myöskään käsitellä tässä MARAK-kokouksessa. Ja uhrilla on oikeus sitä halutessaan rajata jonkun tämän MARAK-työryhmän osallistujatahon pois häntä koskevasta kokouksesta.
MARAK-muistilista vielä lyhyesti. Eli ensimmäisenä selvitetään asiakkaalle, mistä tässä MARAK-työskentelyssä on kyse. Eli moniammatillinen kokous kokoontuu noin 4 viikon välein ja tavoitteena on parantaa tämän uhrin turvallisuutta. Selvennetään asiakkaalle, mitä tietoja siellä MARAKissa käsitellään ja että ne käsitellään asiakkaan suostumuksella ja luottamuksellisesti ja vain nämä oleelliset tiedot. Pyydetään kirjallinen suostumus näiden tietojen luovuttamiseen. Tässä vaiheessa tarjotaan tätä tukihenkilöä ja jokaisella MARAK-paikkakunnalla on oma ohjeensa ja omat yhteystietonsa, mihin ammattilainen, tämän haastattelun tehnyt ammattilainen voi ottaa yhteyttä, mitä kautta voitan tukihenkilöprosessin laittaa liikkeelle. Asiakkaan poistuttua täytetään vielä tämän riskiarviointilomakkeen viimeinen sivu, johon työntekijä laittaa vähän omaa arviotaan siitä, että onko muita tekijöitä, muita seikkoja, jotka voi mahdollisesti lisätä tätä väkivallan riskiä. Pyydetään myös laittamaan siihen oma arvio siitä, että kokeeko, että kuinka motivoitunut asiakas on niin kuin sitoutumaan tähän työskentelyyn ja ottamaan niin kuin apua vastaan. Ja ehdottomasti työntekijän on myös muistettava täyttää siihen omat yhteystiedot, jotta häneen voidaan olla yhteydessä, jos tarvitaan lisätietoja. Tämän jälkeen toimitetaan nämä täytetyt lomakkeet, niin tämä riskiarviointilomake kuin tämä suostumuslomake MARAK-edustajalle. Ja laitetaan siihen kuoreen vielä päälle maininta, että MARAK, jotta vastaanottaja ymmärtää, tai mahdollisesti hänen tuuraajansa, että kyse on kiireellisestä asiasta. Ja sieltä se lähtee eteenpäin sitten MARAK-työryhmälle sovitusti. Lisätietoja tästä toimintamallista löytyy runsaasti THL-nettisivuilta. Sieltä löytyy ensinnäkin tämä riskinarviointilomake, jota voi tulostaa sieltä, sekä ajantasaiset paikkakuntakohtaiset suostumuslomakkeet kustakin MARAK-työryhmästä. Lisäksi sieltä löytyy oppaita tämän mallin käyttöönottoon ja sitten videokoulutuksia, mukaan lukien tämä koulutus, jota juuri nyt katsotte. Ja toivottavaa onkin, että kun uudella paikkakunnalla ollaan perustamassa uutta MARAK-työryhmää, niin paikkakunnalla ensin katsottaisiin tämä videokoulutus ja sen jälkeen, kun työryhmä on valmis käynnistämään työnsä, eli suurin piirtein on sovittu ne tietyt toimijat, joita paikkakunnalta tähän uuteen työryhmään tulee ja ollaan valmiita aloittamaan työ, niin sitten THL:ään minuun voi olla yhteydessä ja tilata tämmöinen käynnistämiskokous sinne paikkakunnalle, eli sitten me voidaan käydä Helsingistä käsin kouluttamassa uusia työryhmiä, kun ne ovat käynnistämässä toimintaansa ja valmiita ryhtymään työhön ympäri Suomea. Mun yhteystiedot löytyy tuolta alta ja voi olla yhteydessä ihan joko sähköpostitse etunimi sukunimi@thl.fi tai soittamalla suoraan mun numeroon.